Olemme saapuneet Keskustorin vanhan kirkon ääreen seuraamaan kommunistien kusetusmarssia, jolla johdettiin vuonna 18 suomalaisia kuopan reunalle. Suomalaiset tappoivat toisiansa Neuvostoryssän kusetuslaulun perusteella. Tämä internationaali, tämä on oikea kansanmurhaajien laulu. Tätä laulua varmaan laulavat tsetseenikki montuissansa, kun neuvostopanssarit ja neuvostolipot vyöryivät Grozniin vuonna 1994. Sama yritettiin vuonna 18 Tampereella. Valkoinen armeija tuli ja pisti nämä saatanan kommunistit matalaksi. Kyllä. Eli täällä sarjassa. Otatko tosta, pidätkö tota paikallaan? Pidä paikallaan, älä koske mihinkään. Katot vaan tänne. Kritiikkiä kommunismin uhreille, kymmenille miljoonille uhreille, joita tämä kommunismi aate on. Suomalaisista, saksalaisista, neuvostoryssistä ja muista pohjannut suoraan haudan pohjalle niskalaukauksella. Edelleen nämä Stalinin ylioppilaat pyrkivät kusettaa vuonna 2009 lisää hautakupujen kätköihin hyväuskoisia hölmöläisiä. Me jatkamme taistelua suuremman ja oikeudenmukaisemman Suomen puolesta ja kommunistin valheet nuri. Kiitoksia Suomen kanssa, oppikaa ajattelemaan. Eli Suomen kommunistinen puolue, neekereitä ja ählämeitä Suomeen, tuhotkaa suomalaiset. Näin toimii Suomen kommunistit, kuten vuonna 18. Tarkoitus oli silloin tuhota suomalaiset ja tuoda ryssiä tilalle. Joo, ai, en tiedä. Tässä nousi kommunistien ihmisvihamieliset nyrkit pystyyn. Saas nähdä, kumpi on suurempi humalatila. Neuvostokommunismin idiotismi. Ja taustalla on Aleksis Kiven hakaristipatsas, joka on pystytetty itsenäisen Suomen aikaan, jolloin kokonainen Suomi ja kokonaisen Suomen arvot oli kunniassa.